Criticalin vanha C63. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Ennen kuin mennään tämän videon pariin, niin mä haluan kiittää teitä, että te taas kerran olette avannut mun videon. Mä en ole ehkä riittävästi oikeasti kiittänyt teitä, mutta teidän takia mä teen näitä videoita. Teidän takia moni video on mahdollinen. Joten iso kiitos teille, jotka oikeasti avaatte nämä videot ja katsotte näitä. Mut me saavuttiin nyt Turkuun, koska Mersu pääsee G-voiman käsittelyyn, eli autoon tulee ohjelmointi. Sillä välin kun tätä Mersua tuolla ohjelmoidaan, niin me saadaan meidän käyttöön yksi aika kova auto. Joten palataan asiaan, kun me ollaan tuolla mestoilla. Niin, et sulla on uudet tilat. Onko sulla toi halli vai toi viimeksi? Toi, 18, joo. No ei ollut pitkä matka muuttaa. Niin. Ei, ei. Nyt kun siinä on se softa, niin mä käyn varmaan lokaamassa. Enkä mä katon, mitä se paukkuu. Joo. Ja sit vähän ruvetaan katsomaan. Milka on vasta, että lähdetään tekemään. Mua kiinnostaa eniten se, että paljon sulla ennakkoa. Niin. Jep. Se ennakko on se, mikä sitten osaa niin määrää sen tehon käytännössä. Ja sitten sinne sportilla voi laittaa ne, niin kun olisi vähän pidemmät ja inan kovemmat. Joo. Niin. Sitten väliin silloin, kun se paukkuu joku 3-4 kertaa, se on kiva. Mä en halua semmoista 16 minuutin paukkuita, mutta niinku vähän kovemmat ja snadisti pidemmät. Joo, joo. Joo. Sitten täällä on performance-penkit, sitten täällä tulla S, sitten täällä tulla niinku, no, sulla paljon varusteita. Joo. Plus sit toi Alcantara sisusta, eli ratti on erilainen ja... Niin joo, jep. Se vaan toi ratti on niin ryypätty jo, että täytyykö me melkein tikata se. Mulla oli silloin A45-osessa noin samat penkit, ne on ihan piruja. Oh, mä diggaan. Et ne niinku, ei ne oo pehmeet, ne on piru erilaiset. Joo. Mä ajattelin Saksasta, niin ei tullut mitään ongelmia selkään. Joo. Ne on ihan piruja. Paljon näissä on vakiona hevosia? S on 50. 50? Kun ei oo S, niin on 470. Joo. No kun mä oon nostin, mä katoin 6-3. Mä ajattelin silleen, että nyt kun toi Iidakin ajaa sitä talvea, niin se 4 on kiva. Niin no se on kyllä joo. Mutta et, no katsotaan nyt mitä tästä tulee sen jälkeen, kun me ollaan ajettu tälle. Et, pahimmassa tapauksessa että sä et tarvi laittaa tätä myyntiin, koska me lähdetään täällä himaan sitten. Niin, se olisi parat vaihtoehto. Tää on kyllä pirun makea. Mä et, niinku, toi konepelti, siis se on suuri. No sit totta kai, että toi on niinku noin pirusti leveämpi kuin. Joo. Eli tässä ei ollut, tässä ei ole edes niinku putkista. Oot sä, kai sä oot itse ainakin ohjaaja. En mä kerennyt. Okei. Sit kun omia autoja, niin ei nyt kerkeä ikinä tekee. No jaa. Kai se nyt vakiona ihan pirteekin. On se joo, kyllä se ihan. Tämähän on, mä tiedän, että ruotsit se Criminals. Ai niin, ne jotka kuvaa niitä videoita. Joo, tää on niitä vanha auto. Onko? Joo. Täällä on poltettu kumia siellä ihan tuo. Eli täällä on ehkä ajettu vähän ylinopeutta Ruotsin puolella. Tämähän se autokone videoissa, ne, kun se pemari trailerin pää polttaa kumia. Tää keskustas ja tämä vetää sitä. Aa, mä oon muuten nähnyt sen videon. Joo. Toi on just siksi, miksi toi pitää olla kutonen eikä nelonen. Joo. Härre. Siis mikä yhteen sattuma, että tää on niinku Criticalin vanha C63 ja tää näkyy videoilla, jota mäkin on joskus kattonut. Ja mä en tiedä, teistä ehkä joku on nähnyt noita videoita, missä ne sekoilee C63 Tukholmassa. Mutta se on niinku, se on tää auto. Mikä yhteen sattumaan. Ja se fakta, että mä luovuin ideasta ostaa C63, koska mä halusin ton nelivedon, kun tossa 4.3 on, niin tää ei ollenkaan auta mun V8-kuumetta, kun me saadaan tällainen sijaisautoksi. Mulla on oikeesti ollut ikävä näitä penkkejä myös, kun nää on nää samat, jotka mulla oli mun A4-5, nää kuppipenkit. Nää on niin pirun mukavat. No Iidan mukaan ne ei oo mukavat. Nää on niin mukavat. Flottanahan se on helvetes bra. Siis kyllä Audi ja Bemari sun muut merkit tekee hyviä autoja, hyvän kuulosia autoja, mut V8-koneet plus Mercedes-Benz. Sitä ei oikeesti lyö kukaan. Kun meidän nyt pakko lähteä ainakin vähän isommalle tielle, ei vaikka Turun keskustassa paljon viiti kaasutella, mutta...
kyllä tässä huomaa, että tää on takavetonen tää auto. Siis tässä on nyt ongelmana se, että täällä nopeakaistalla on kosteutta tuossa asfaltin pinnalla. Sitten toi hidaskaista tuossa, se on kuiva. Mut tossa on siis yli koko Turku nyt tuolla kaistalla. Tää on vapaa tää kaista, mutta täällä ei oo pitää. Mehän ajetaan kyllä rajoitusten mukaan, mut niinku haluis vähän antaa. Ja kyllä tästä lähtee ihan hyvä tääne. I like it. Onko tää kivempi kuin meidän? Oh. Joko sä et kiihdytä paljon, tai sit tässä ei oo yhtään enempää tehoa kuin mitä meillä. Tai sit täällä on -5 astetta ja tää on takavetonen, missä on kitkat. Ja yli 500 heppaa. Onhan toi ihan kiva nyt sit. Mutta kohta toi oikeesti tulee olemaan silleen, no mut Hiira, mä oon löytänyt tällaisen C63 tosta nettiautosta. Pitäisikö mennä kattoo sitä? Seuraava hetki, niin on, no mä laitoin sinne tarjouspyyntöä tosta meidän C43. Katotaan nyt. Siis noista vanteista tulee muuten mieleen, että meidänhän pitää tilata kesäksi uudet vanteet meidän autoon. Niin pitää. Mä en edes oo miettinyt vielä minkälaisia. Ollaan me jotain Iidan kanssa vähän katseltu, mut minkäköhänlaiset vanteet meidän pitää ostaa? Tää on muuten next level avaimen perä. Kattokaa tuota. Ussaa. Seuraavaksi on tarkoitus löytää Turusta joku lounasmesta. Sulla oli joku mielessä. Mä tiiän. Blanco. Blanco. Ja Brymeen Blanca faan. Kiihtyy tää auto. Mä haluaisin tosta, että niinku vielä silleen, että mä voisin kuvitella, että jos sä jatkaisit kaasun antamista, niin sit kuuluis vielä sellainen niinku, tossa alkaa se alkaa niinku se murina. Mut siis mehän pystytään vertaan, mehän saadaan kohta toi meidän omakin. Ne. Alle, niin sä oot vertaa, onko Iidan mielestä tässä paremmat äänet vai meidän autossa? Ja mitä mieltä te ootte? Onko tässä paremmat äänet vai meidän autossa? Kyllä veikkaan, että... Aika monet tulee sanoa, että tässä näin. Ja totta kai siis... Enhän mä nyt sano, että tässä on huonommat äänet kuin meillä. Että mun mielestä tästä puuttuu se joku nyt tällä hetkellä. Mutta kun tää oli ihan vakio, niin se myös ymmärtää, että... Niin. Tuolla on tyyppejä opiskelee tuolla kirjastossa. Anteeksi. Siis ajatelkaa, että toi on toi auto. Mitä ihmettä? Mä en tykkää oikeesti kuvaa, kun on aurinkoa. Kuten varmaan tästä näette, niin tää valotus on ihan päin peetä. Sitten kaiken lisäksi mun... Mä näytän hirveen vihaselta, kun mun silmät bugaa, kun aurinko paistaa silmiin. Mä aina unohdan ne piru aurinkolasit himaan. Mut me lähdetään nyt tästä pikkuhiljaa backiin ja katsotaan, minkälainen meidän Mersus tuli. Siis näin kellofriikkinä, niin toi olisi makea meidän autos. IVC:n kello tossa keskellä. Mut tästä muuten näkee, miltä toi meidänkin auto näyttäisi, jos olisi tuota hiilikuitua kaikkialla. Koska meillä on tää hiilikuituna. Mulla on toi osa autotallis, minkä voisi laittaa sinne, mutta mä en oo halunnut sitä laittaa vielä. Ja meiltä otettiin myös noin punaiset rinkulat veke. Näyttääks tää kivalta vai pitäisikö tossa olla vielä tota hopeeta? Siis onhan tässä nyt ihan helvetillinen, anteeksi, mutta siis ihan sairas ääni. Oh my god. Mä otan takas kaiken, mitä mä oon sanonut tähän mennessä. Mä kelasin eka, että tässä oli kitkat, mutta tässä on nasta. Oliko sulla mitään pitoa? Noin, tolla. Niin. On. Oli. Joo. Hyvä. Kyllä mä sain hyvät logit ja totettua. Sait? Joo, se nakutti sillä vanhalla ohjelma. Aa. Nokkanturi heräs 2. Okei. Okay. No mut hyvä. Jos me saatiin sen veke. Joo, ei enää nakutti. Mahtavaa. Sitten toi sellainen ennen, oliko se kilon paine, vai 1,1 kilo, nyt se oli 1,3.
ennakkovähennyksen. Lähdetään hoitaa nämä paperihommat eka. Sen jälkeen voisi vertaa tässä, miltä niinku vierekkäin kuulostaa nämä kaksi. Kyllä on niinku iso ero tai ne kaksi ylintäliä tekee aika paljon, mutta... Lähdetään nyt ensimmäiselle testille meidän ohjelmoidulla C43. Onhan tää nyt heti erilainen, kun on tottunut tohon B8, mut... Siis ohjelmointi, joka me haluttiin tähän autoon, oli nyt lähinnä se, että auto ymmärtää noin uudet downpipeit, mut sit me saatiin myös vähän kovemmat noin paukut, mut ei mitään semmoista 15 minuutin pauketta. Et Sportis tai Sport Plussas pitäisi nyt olla vaan vähän kovemmat paukut. Mut kiitos paljon Turku ja G-voimaa ja me lähdetään tästä nyt kotiin päin. No niin, nyt on kulunut muutama päivä siitä, kun me tultiin Turusta, mistä tää auto ohjelmoitiin G-voimalla. Nyt kun on päässyt pari päivää ajaa tällä autolla, niin on saanut semmoset ensifiilikset tästä. Plus, että me ei olla edes muuten puhuttu paljon tehonlisäystä tähän autoon tuli. No mitä tehoihin tulee, niin näissähän on vakiona 367 heppaa ja 520 Nm vääntöä. Ja nyt on ohjelmoinnin jälkeen, niin tässä autossa on pyöreästi 475 hevosvoimaa ja 640 Nm vääntöä. Mä en oo päässyt tätä autoa ensi kunnolla kokeilemaan vielä, koska täällä on ollut aivan surkeat kelit täällä Helsingissä. Mut sen mä voin sanoa, että kun mä ajettiin tuolta Turusta himaan päin, niin kyllä siinä tuntui, että tässä on vähän enemmän potkua kuin mitä aikaisemmin oli. Tuossahan oli tosiaan pohjalla yksi ohjelmointi jo, kun me vietiin tää sinne G-voimalle, joka tuotti noin 450 hevosvoimaa. Eli tässä pitäisi olla nyt sen about 25 heppaa lisää. Mut sit noista paukuista puheen ollen, no ne on nyt säädetty silleen, että ne tulee vasta 3 tonnin jälkeen ne paukut. Mut ne on kyllä mun mielestä vielä snadisti liian pitkä. Sitten mä tuun viemään tän vielä tonne G-voimalle, että me katsotaan noin paukut kondikseen. Ne vois tulla oikeastaan mun mielestä vasta 4 tonnin jälkeen. Plus mä haluun ne kyllä lyhyemmiksi kuin mitä ne nyt on. Mut iso kiitos vielä G-voiman Janille tosta ohjelmoinnista sekä ajoelämyksestä. Ja iso kiitos myös teille, että olette kattonut tämän videon loppuun asti. Muistakaa pistää peukkuun, jos tykkäsitte videosta, ja me nähdään seuraavalla videolla.